No niin, se on Suzuki Racing Team Antti, kuljettaja. Täällä lähtee testaa GPS. Epäsävy. Säetää kuvakulma kohdalle, jotta niin käyt räpäsee lämmittelyreissu ja pari kertaa sitten niin temposet on 400 metriä. Ei tämä oikeastaan paha pikkusen ylös. Ei muuta kuin kääntöpaikalle pintakaasun lämmittelyt ja Joo. 400 metriä postilaatikolta, raapia postilaatikolta, siihen 400 metrin päähän ja kerkii ottaa huiput ja silloin Joo. näillä mennään, on comeback käynti. Kyllä.
meni? Hyvin. Hyvin. No niin. Elikkä viime kerrasta on tehty semmosia muutoksia, että poiseni teholäpät vaihdettu peltisten tilalle ja pakoaukko ja juuriputki kohdistettu peilillä kannen ollessa pois ja kaikkia tämmöistä pienellä hiplausta ja päivämällä käytiin kuota sen vortin mittarin mukaan taas 100 meni, että terveisiä vaan Tervakosken Villelle, että ei ole vieläkään kalibroitu vortin mittaria, mutta josko toi nyt olisi oikea nopeus 95 suurin piirtein apattiarallaan, en tiedä, mutta näillä eväillä mennään taas Pudasjärviä kohti. Ensi lauantaina olisi uusi yritys ja en tiedä. 400 metriä silloin, mutta varttimailia saapa nähdä miten menee, mutta säästellään peliä ja tälleen paljon kurvalla nyt tästä nähty. Ei muuta kuin jatketaan harjoituksia ja palataan ensi kerralla asiaan. Hojo hojo.